Vaikka siitä on ollut niin paljon monenlaista haittaa, mutta minun mielestä ihmiset oppi toimimaan yhdessä tuon riidan aikana. Meille vanhemmat muistelivat, kuinka kylämme asustivat. Tuota taatojen tietoa tallella on, moni merkinnyt museoarkistoon, sillä meille on tärkeää niin nähdä aikoihin myös entisiin. Jumiskon voimalaitos hyrähti käyntiin ensimmäisen kerran vuoden 1953 viimeisenä päivänä, käytännössä uuden vuoden yönä, koska yhtiön toimitusjohtaja oli niin luvannut. Suuri joukko voimalaitoksen rakentajia ahtautui kallion sisään ihmettä todistamaan. Se oli ihan täynnä ukkoja ja ne oli kaikki työmiehiä. Ei ne mitään tehnyt, kun oli lupa ottaa se. No minkälainen hetki se oli? Hurrattiinko siellä? No en minä sitä muista hurrattiin. Kyllä ne karjasi, että nyt se pyörii. Tämä on ollut aivan korpimaata silloin, kun tätä on ruvettu suunnittelemaan. Että voi vaan kuvitella, että minkälainen odotus ja jännitys sitten on ollut, kun laitosta on ruvettu starttaa. Mutta kaikkihan meni hienosti ja oikein hyvin. Virallisesti Jumisko yhdistettiin valtakunnan sähköverkkoon pari viikkoa myöhemmin tammikuun puolivälissä 1954. Tasan 30 vuotta myöhemmin, helmikuussa 1984, saatiin vesiylioikeudesta lopulta viimeinenkin merkittävä Suolijärven säännöstelykorvauksia koskenut oikeuspäätös. Sitähän sitten naurettiin, että 30-vuotinen sota on päättynyt. Ja toisaalta sitten meidän perheellehän tuli tavanomaisesti hiljaisuus, perheen hiljaisuus. Ei ollut enää sitä rafiikkia, mitä oli ollut se 30 vuotta siinä. Se oli semmoinen kiitollisuus ja tyytyväisyys, että saatiin jotakin aikaa. Yleisesti ottaen semmoinen vapauttava tunne. Juuri nyt vuonna 2024 on kulunut 40 vuotta Suolijärven oikeustaistelun päättymisestä. Tosin korvauksia linjattiin pitkälle jo vuonna 1978 Pohjois-Suomen vesioikeuden ja 1979 korkeimman hallinto-oikeuden päätöksissä. Korkein oikeus pohti korvausten häntiä vielä 80-luvun lopulla, mutta olennaisia muutoksia ei enää tullut. Suolijärven oikeustaistelu henkilöityi Ristilän koulun opettajaan Matti Tikkaseen. Hän oli erähenkinen Savon poika, joka viihtyi pohjoisessa ja Posion rannoilla paikallisten asukkaiden parissa. Tikkaset tulivat opettajiksi Ristilään vuonna 1957. Matti alkoi 60-luvulla hämmästellä Suolijärven säännöstelyä ja sen vaikutusta heikkeneviin kalakantoihin. Hän meni uteliaisuuttaan kuuntelemaan pientilallisten murheita. Ne pitivät pientilalliset omia kokouksiaan ennemmin kuin muut ja pyysivät Mattia sihteeriksi. Eihän siinä muuta tarvittu. Se kasvoi siihen asiaan ja oli matkassa, kuunteli niiden asiaa ja sitten asia vain laajeni ja laajeni. Sehän jo alun perin tämä liikkeelle lähtö, tämän vesisäännöstely Posiolla, no sehän lähti jo ihan nurinpäin. Pieni porukka päätti, että nyt nämä kaikki myydään ja ei kysytty sitten niiltä varsinaisilta omistajilta. Eli luultiin, että tehdään oikein, mutta se menikin päin honkia. Vaikka säännöstelyn alimpien vedenkorkeuksien määrittelystä, kalakorvauksista ja muista haitoista saatiin oikeusasteiden linjaukset, erimielisyyksiä vielä jäi. Vuoteen 1989 saakka kiisteltiin alkuperäisen kauppakirjan oikeellisuudesta. Merkittävä osa yhteisten vesialueiden omistajista oli vuosikymmenet väittänyt, etteivät he olleet edes myyneet vesivoimaa Pohjolan voimalle legendaarisessa Jumiskon koululla pidetyssä kokouksessa elokuussa 1951. Nykyisen oikeuskäsityksen mukaan vesivoimaa silloin myytäessä ilmeni esteellisyyksiä ja toimivallan ylityksiä, joihin ei koskaan puututtu. Esimerkiksi nimismies Näsin toimintaa ei kyseenalaistettu,
Vaikka kokousten pöytäkirjat olivat puutteellisia, pientilalliset sivuutettiin päätöksenteosta ja Näsi saattoi itse olla jopa jäävi. Nimismies hyväksyi osallistujiksi vain manttaali- ja isojakotilojen omistajat. Vain Jumiskojoen vettä omistaneet pientilalliset saivat äänestää. Lisäksi isojako oli tuolloin Posiolla vielä kesken ja tilojen oli vaikea löytää yksimielisyyttä. Kun ihmiset siellä kokouksissa, osa oli siellä eteisessä, ne jurnuttajat olivat sitä mieltä, että ei saa lähteä ollenkaan valittamaan. Ja sitten ne oli sitä mieltä, että Tikkanen ajaa heidät mökiltä pois, tulee niin kalliiksi. Matilta oli aina toivomus, että kuule, niillä isännillä on niin pitkä matka, niin kyllä niille pitää kahvit keittää. No, minä palvelin. Se oli minun tehtävä. Kaikki tapahtui siellä koululla? Kaikki tapahtui koululla ja mieluummin tämä tarjoilupuoli aina meillä kotona, että ei tule koulun työväelle liikaa työtä, koska ne jo harmitteli sitä, että ne sotkee aina ne luokat, kun satoja ihmisiä konttaa kokouksessa. Miten sinä tuon oman roolisi hyväksyit, sisäistit ja missä vaiheessa tajusit, että tässä on tämmöinen savotta sinullakin? No se tuli tietysti vähitellen, mutta nimenomaan niinä öinä, jolloin oli oikein pimeää, eli kaikki asiat tuntui menevän hullusti, niin minä tajusin, että minun pitää nyt olla tukena. Ja sillä riitti sitä sitkeyttä. Ja sitten se vielä viimeisillä viikkoina muisti kiitellä, että kun sinä jaksoit olla kaverina. Se oli yhteinen asia. Milloin oli kaikkein vaikeinta? Minkä asian kohdalla? No silloin kun oli tullut että nämä mittarit oli asetettu sillä lailla, että ne oli voimayhtiöille edulliset. Että se mittasi sitä veenpintaa sillä lailla, että voimayhtiö koko ajan voitti. Ja kun sitten ne paljastui, niin sitä ei meinattu uskoa millään. Ja siinä ehkä tuli ylilyöntejäkin jopa näille valvojille. Mutta kuitenkin asia oli näin, että oikeassa oltiin ja ne oikaistiin, niille oikeat paikat ja oikeat korkeudet. Hyvin pitkään oli niin, että heti kun koulu loppui, lähdettiin Lapinlahdelle. Ja siellä viivyttiin jopa niin kauan, että heinä tehtiin ja sitten tultiin tänne. Mutta sitten kun tämä ruljanssi alkoi, niin kesken lomaan saatettiin tulla tänne, kun oli joku radio- tai televisionauhoitus. Käytiin mutka Ristilässä ja lähdettiin taas sinne kesälomalle. 1970-luvulla Suolijärven oikeustaistelussa oli paljon vaikeita hetkiä, jolloin usko asian edistymiseen oli useita kertoja koetuksella. Valituksia oli runsaasti eri oikeusasteissa, tarvittiin erilaisia katselmuksia ja ne kaikki etenivät hitaasti. Kyllähän ne suunnitteli sen valtaamista, sen Jumiskon voimalaitoksen valtaamista pahempina päivinä ja oli uhkauksia päällä ja niin edelleen, mutta nämä soturit sitten rauhoittuvat, kun valtiovalta tuli ja siellä ymmärrettiin. Jumiskon voimalaitoshanke tuli Pohjolan voimassa vireille keväällä 1951 ja asiat etenivät hämmästyttävän nopeasti. Kaikki silloin tarpeellisiksi nähdyt kokoukset ja asianosaisten kokoontumiset vietiin läpi vain muutamassa kuukaudessa. Valtio vaati vesivoimasta huutokauppaa, mutta ajatus ei koskaan toteutunut. Vesivoimakaupan allekirjoittajiksi valitut Suolijärven miehet kritisoivat kauppakirjan sanamuotoja, jotka poikkesivat heidän mielestään kokouksissa sovituista. Kiire oli kova. Allekirjoitustilaisuus ja työmaan aloitusjuhla olivat 15. joulukuuta 1951 muutaman tunnin välein. Monille jäi lopulta epäselväksi, mitä myytiin. Jälkeenpäin ainakin osalla asukkaista oli se käsitys, että säännöstelyssä järven pinta ei laskisi luonnontilaa alemmas. Voimayhtiö toimi silloisten toimintatapojen mukaan. Suomi tarvitsi sähköä ja yhteiskunnan etu meni paikallisten oikeuksien edelle, eikä sitä osattu pitää nykyarvojen mukaisena epäkohtana. Posion kunnassakin oli halua saada voimalaitos rakenteille nopeasti. Pohjolan voima sai 1950-luvulla peräti 8 eri lupaa säännöstelyn alarajoiksi. Varsinainen säännöstely- ja rakentamislupa tuli Pohjois-Suomen vesioikeudesta vasta 1970.
Lapin vesipiirin valvoja diplomi-insinööri Ahti Risku löysi siitä puutteita ja samalla käynnistyi 13 vuotta kestänyt osapuolten tiedotussota, jossa Voimayhtiö ja Suolijärven oikeusaputyöryhmä ottivat mittaa toisistaan. Elettiin kuumia aikoja. Keskusteluilmapiiri oli erittäin tulehtunut. Risku antoi myöhemmin ymmärtää, että hän oli virkamiehenä kovan painostuksen kohteena. Voimayhtiö kiisti vielä vuonna 1977 kaikki suolijärvisten korvausvaatimukset ja halusi edelleen laskea myös säännöstelyn alarajoja. Sitten nopeassa tahdissa tulleet Pohjois-Suomen vesioikeuden, korkeimman hallinto-oikeuden sekä viimeisenä vesiylioikeuden korvauspäätökset muuttivat asetelman. Ehkäpä Pohjolan Voimassakin huomattiin, että aika ja arvot olivat muuttumassa ja se näkyi juuri noissa oikeuspäätöksissä. Veneen kokka kääntyi kohti sopimista. Iso järvi tässä, pienehkö järvi verrattuna koko sadealueeseen. Sadealue noin 435 neliökilometriä tämä koko sadealue, kun ajatellaan täältä Lauttajoki, tuo vedet tänne, Karhujärveltä tulee täältä, veet sitten Paloperän kautta tähän myös Isojärveen ja sieltä on joki lähtenyt Köykönenjoki ja se on sitten Isojärven padolla säännöstellään. Jumiskon voimalaitoksen tekninen toteutustapa oli ainutlaatuinen 70 vuotta sitten. Suolijärven alueen vesistöjen kääntäminen uuteen virtaussuuntaan, kilometrien pituiset tunnelit kalliossa ja lopulta Suomen korkein 96 metrin putouskorkeus voimalaitoksen turbiiniin. Samanlaista ei ole vielä muualle tehty. Kyllä varmasti osaamista hankittiin Suomen rajojen ulkopuolelta ja silloin sotien jälkeen Suomessa on ollut kalustopulaa, tarvikepulaa, eli tämmöisiä porakalustoja, kaivinkoneita, tällaisia on hankittu sitten ulkomailta. Minä tulin esiin siihen seulontamonttuulle. Se seulottiin muistaakseni 3-4 eri kokkoon. Se sepeli tehtiin. Se tartti niin moni paksusta sitä sepeliä. Sitten purettiin niitä rakennusvehkeitä, telineitä ja kaikkia muita. Kyllä tässä niin alueella on lentokoneen kanssa lennelty ja tunnistettu sitten nämä korkeuserot, että tänne olisi tämmöinen suuriputouskorkeuksinen voimalaitos sitten kannattava tehdä. Ja sitten lähtee pumppukanava pumppuasemalla 3 pumppua, pumppaa vedet Pikku-Hirvaslampeen, joka on 23 metriä korkeammalla kuin täällä tämä pumppuasema, eli puuputki alkumatkaltaan joku 170 metriä, loppukanavana Pikku-Hirvaslampeen ja pumppukanavana vedet tulevat sitten Suolijärvelle ja voimalaitoksen hyödyksi sitten tänne. Se oli konemestari ja vastasi tämmöisestä raskaasta kalustosta, eli nämä rapierit, marjoni, nämä, niin hän oli tavallaan työjohtaja siellä. Kovia koneita? Kovia koneita. Isoja koneita oli. Nehän siirrettiin sitten Iijoelle, ainakin se marjoni siirrettiin ja rapierin molemmat ja Iijokia ruvettiin sitten kaivamaan. Mutta tämä Jumisko oli pitkäaikainen työmaa. Kyllähän se oli haastava urakka siihen aikaan ja sanoisin, että yllättävää oli kuinka nopeasti parissa vuodessa rakennettiin tämmöinen järjestelmä tänne. Lopuksi oli tuossa tunnelissa ja siinä torvessa sitä siivoushommaa. No minkälainen paikka se oli se torvi siivota? No se oli siellä Tellingillä. Ei sitä oikeastaan tiedetty siellä torvessa ole. Mutta se, että olihan se ilma vähän erikoinen siinä. Eli tavara pudotettiin alaspäin tänne ihan pohjalle? Niin tehtiin. Tavara pudotettiin alas ja siellä alapäässä oli eri porukka, joka sitten otti vastaan ne tavarat. Ja taas puhelimella tieto sinne ylös, että taas saa tulla tavaraa alaskäsin. Tähän se varmaan perustuu, että 23 metriä nostetaan ja 96 metriä pudotetaan sitten voimalaitoksella. Me asuttiin vielä Lomakylässä silloin siellä oli niin sanotut parakit ja niissä oli korkeat raput ja sinne kiikuttiin niitä rappuja pitkin ja isä kävi täällä töissä silloin täällä kun tätä rakennettiin tätä voimalaitosta ja siellä oli vilkas paikka tämä siihen aikaan kun se oli pari tuhatta työntekijää ja sitten siellähän oli koulut ja
jopa putkat ja ruokalat tietysti ja kaikki tämmöiset. No äitihän oli kotosalla tietysti. Siinä meillä oli 3 lasta ja se lapsethan leikki ja Pohjola-Voima tarjosi hyvät puitteet meille lapsille kyllä. Et silloin Pohjola-Voimallahan oli siinä omalla alueellani koulu meillä. Sitten meillä oli siinähän oli ruokala, putka, poliisilaitos, kauppa, terveystalo. Kaikki nämä Pohjola-Voima järjesti niin henkilökunnalleen, koska ei ollut mitään, sillä oli vain puita silloin, kun on menty niin pystyssä siinä. Alansuojärven murtoselkä, siitä on Jumiskojoki lähtenyt tästä Niskalasta, Niskaperän Nolmijärven kautta. Jumiskojokeen Räpsyn kanava avattu, veet saatu käännettyä Niemijärveen, ruopattu Niemijoen kanava. Rakentamisessa oli kiire, että valtakunta sai sähköä ja energiaa ja silloin oli sodan jälkeen jälleenrakentaminen menossa ja oikeastaan vesivoimallista ainoata energialähdettä, jolla Suomi silloin rakennettiin. Vierusjärvi ja ruopattu Irnin salami syvemmäksi ja Irnijärven perä ruopattu syvemmäksi, koska tännehän sitten noussut 8 metriä vettä tähän Vierusjärvi-Irnijärvi reittiin, joka on luonnontilaisena jokenaan Vierusjokena laskenut tästä Vieruslahesta ja siinä on tehty Vieruslahteen pato. Minkälaista palkkaa täällä maksettiin? Minusta se oli se palkka ihan hyvä, kun etupäässä silloin kun me sitä sepeliä tehtiin, niin se olikin 12 tunnin tuuri ja yötä päivää. Aina viikon oli se tuuri, se vaihtui sitten toisella viikolla. Oli se yötuuri ja toisella viikolla päivätuuri. Karppisen tunneli, kilometri 100, ensimmäinen tunnelipätkä ja siitä sitten vedet tulevat niin sanottuun Ala-Askanjärveen, joka kokonaisuudessaan Tekojärvi. Siinä on se pato ja siinä Pohjola-Voima järjesti sitten joka juhannusjuhlat, iso kokko ja me lapset saatiin limukkapullo. Se oli juhlaa. Askan pato ja 6 kilometrin tunnelireitti sitten läpi Petäjäselän ja Paloselän ja voimalaitokselle tullaan tähän Petäjäselän nokkaan ja siitähän sitten veet tippuu 96 metriä. Kaikki näyttää pieneltä nämä, ne oli isoja silloin kaikki nuo tiet ja ihan mitä vaan, niin ne oli lapsen silmissä tietenkin isoja. Sieltä vielä tunnelina kilometrin pätkä tonne Alakanavan suuhun ja sieltä vasta Alakanavasta veet purkautuu Kemijärveen. Mikä tässä hommassa on kaikkein mukavinta? Kyllä se on kaikista näistä haasteita selviäminen ja varsinkin jos pätkähtää joku vikaa ja siitä selviäminen, niin se on hieno fiilis tulee päälle, että jälleen kone on verkossa ja tuottaa sähköä. Onko lämpöä? Nyt on hieno, hyvä Maria. Hienoa. Ennen aikaa kun rannat on ollut ylempänä, niin on ollut kalat lähempänä rantaa. Mutta nythän ei tiedä missä ranta on, kun se vaihtuu ja laskee 2 metriä talvessa. Nyt ollaan kalakilpailussa mukana. No miltä nyt tuntuu? Aivan mahtavaa. Tämä on elämäni isoin ahve. En ole koskaan saanut tämän kokosta. Ainoa mikä on virkistyskalastajalle hyvä tässä säädöstelyssä on se, että Pohjola-Voima istuttaa 3 kalalajia joka kesä. Siika, taimen ja kirjolohi. Ja kirjolohi nyt viimeisiä mitä on ollut, niin ne on ollut tosi hyviä saaliita saanut uistattelemalla. Että se täytyy sanoa, että se on toiminut hienosti. Ketkä on täällä pisimpään kalastanut ja pyytänyt, niin heillä on tietenkin paras käsitys siitä, että miten niin kuin se on muuttanut kalakantaa, onko muuttanut ja miten se näkyy niin kuin eri lajiston käyttäytymisessä ja selviytymisessä. Että se olisi hyvä, kun pystyisi kouluttamaan koiran sillä lailla, että se hakisi kaikki kalaparvet. Sitten alkaisi vaan hulluna kaivaa, niin tietäisi mihin tekisi reikä. Tällä hetkellä ainakin näyttää, että on pikkusen niin kuin vielä syönti pikkusen heikko, niin tehdään sinne välkettä enemmän ja koitetaan vähän erilaisia pilkkejä. No haittaako se virkistyskäyttöä? Sinäkin olet mökkiläinen. Kyllä matala ranta. Haittaa tosikin paljon. Itellä on semmoinen syvä ranta, että siinä se ei haittaa. Ei 0,5 metriä karkaa
vetenpinta, mutta niin kyllä matala ranta, niin se on tosi hankala. Muutama vuosi aikaa, kun juttelin tuossa toisten mökkiläisten kanssa, niin sanottiin, että ei saa laituria vetteen koko kesän, että on niin kaukana vesi. Lähdetään täyskattauksella. Ei ole semmoista muutaman vuoden takasta järkyttävää pudotusta ollut enää ollenkaan onneksi. Että eihän täällä ole kuin pelkkiä kiviä koko selät täynnä. Meidän muistissa tapahtumaa, nämä lienevät varhaisimmat. Veneväyliä väki viel vaelteli, hevosteilläkin tarvikkeet kuljetteli, kunnes autoihin tutustuttiin, öljylamputkin pois vaihdettiin. Kun säännöstelystä määrätyt korvaukset kiersivät loppuun kaikki oikeusasteet 1980-luvulla, tilanne Suolijärvillä rauhoittui. Pohjolan Voima aloitti korvausten maksun ripeästi vuonna 1984, mutta veroista kiisteltiin vuosia. Valtion veroon saatiin toivottu huojennus, mutta Posion kunta ei myöntänyt alennusta kunnallisveroihin ja se jäi monia hiertämään. Suolijärven oikeustaistelun aikana ei ymmärretty, että koetut vääryydet koituisivat vielä muualla Suomessa monien muiden vesistöjen eduksi. Suolijärvi oli vesivoimarakentamisen ennakkotapaus, jonka merkitys konkretisoitui myöhemmin. Vasta 2000-luvulla luontoarvot alkoivat painaa selvästi enemmän ympäristövaikutusten arvioinnissa, erityisesti vesistörakentamisen ja kaivoshankkeiden lupaehdoissa. Vieläkö siellä rannoilla on katkeruutta nykysukupolvilla? On aina. Ei se tule koskaan unohtumaan se katkeruus. Aina meillä tulee olemaan se. No totta, se nyt on jo laantunut. Onhan se tietenkin jonkun verran tuolla kaivertelee, mutta ei kovin paljon. Mistä se kumpuaa, vaikka itse ei ole sitä vanhan veden korkeutta nähnyt? No se kumpuaa esimerkiksi siitä, että me kärsitään ne haitat ja me maksetaan kuitenkin sähköstä sama hinta. Että meillä olisi, niin kuin Ruotsin malli olisi hyvä, että otettaisiin se alueellinen sähkön hinnoittelu. Se olisi meille edullinen. Ehkä siinä suuri muutos oli se, että vedet käännettiin tänne voimalaitokselle ja ne ei enää virrannut sitten sinne Jumiskon jokeen. Eli siinä oli se suuri muutos noin niin kuin luonnon kannalta ja kalojen kannalta. Jos valta olisi sinulla, niin mitä tässä säännöstelyssä toteutuksessa vielä toivoisit tai muuttaisit? Säännöstelyn toteutuksessa varmaan muuttaisin tuo Jumiskon jokeen vettä. Eli saataisiin edelleenkin se tammukkapaikka pitää siellä ja pyytää tammukkaa. Eli se on uiton jäljiltä, uiton aikana siinä vielä virtasi vettä, mutta sitten Köykönen joki suljettiin kokonaan, niin vettä oli liian vähän joessa. Ne liikuntahaitat on jääaikana, ne on kaikissa suurimmat ja sitten kalastollehan siinä on haittaa aina, että kala ei siellä luontaisesti ei onnistu. Mikä arvokala? Se lumen sulamisen ennuste. Siihen ei ole kukaan vielä oikein niin hyvä, että kaikki säätiedotukset ja kaikki antaisi millillisen tievon ja sattuu tulemaankin toukokuuta, että aurinkopaistetta, niin Suolijärvellä saattaa olla joillakin rantaan matkaa 10 metrejä, 100 metriä. Voi tulla kysymyksiä, että miksi näin? Pro Suolijärvi-liike haluaa pysäyttää Jumiskon. Pro Suolijärven tavoitteena on palauttaa Jumiskon vesistöalueen luonnontilaa, mahdollisimman lähelle luonnontilaa. Se on se keskeinen tavoite tässä pitkällä tähtäimellä. Se on ihan yksinkertaisesti näin, että meillä ei ole varaa pitää tällaista voimalaitosta, joka tuottaa sen 3-4 tuulimyllyn energiamäärän. Siihen on totuttu, niin ei siinä mitään. Onko se vaikuttanut kalastoon? No on se aikaisemminhan se oli, että muikkukanta yhteen aikaan oli melko heikko, mutta nythän siinä on hyvä kanta. Voimalaitostunneli, jossa nyt kävin ensimmäistä kertaa, minusta oli mielenkiintoinen ja sopisi esimerkiksi vaikka matkailukäyttöön, esimerkiksi miksei luolasukellukseen tai johonkin muuhun, vaikka vertaan Santaparkkiin. Tai sitten jopa, olisiko puolustusvoimat kiinnostuneita tästä. Hän tarkoittaisi sitä, että silloinhan nuo kaikki tunnelit pitäisi taas täyttää
sillä samalla louhella, mitä siellä on ajettu, veden pinnat olisi kesäaikana, niin keskiveden korkeutta noin 80 senttiä kesäaikaan nostettu, niin ne olisi nyt tätäkin päivää, niin varmaan sen puoli metriä matalemmalla olisi nuo ala- ja yläsuolijärvet. Eli sanoisin, että se voisi jopa ihmisiä harmittaa. Kunnes kerran on ne kallion porattu ne menotiet ja muutettu vedenkulun suuntaa, niin turha niitä on pistää seisomaan, antaa niiden jauhaa. Se tilanne, mikä sitten olisi, jos näitä kesävesiä laskettaisiin, toki sieltä se kevätkuoppahan sieltä häipyisi, että keväällä ei vesi laskisi niin alas, mutta kesällä se ei nousisi niin ylös kuin nyt. Eli rantakivikot näkyisi paljon pitemmälle kuin tässä tilanteessa. Se, että jos palattaisiin siihen vanhaan, niin voisin kuvitella, että tyytymättömiä ihmisiä olisi enemmän, koska kyllä tämmöinen säännöstelty järvi sitten pysyy niissä pinnanrajoissa, mitkä on sovittu. Suolijärvellä käynnistettiin 2020-luvulle tultaessa kuntalaisaloitteen pohjalta Lapin ely-keskuksen johdolla laajin vesistöselvitys vuosikymmeniin. Edellisen kerran ympäristövaikutuksia tutkittiin tässä laajuudessa 1970-luvulla ennen eri oikeusasteiden korvauspäätöksiä. Niissä päätöksissä ei muutettu enää säännöstelyn alarajoja, jotka jäivät vuoden 1960 lupapäätöksen mukaisiksi. Säännöstelyselvityksessä ne nousivat taas tikun nokkaan. Miksi tällainen kunnallisaloite pantiin vireille? Kesä 2018 oli kuiva ja siinä näkyi ne haitat, mitä Suolijärven vesistössä näkyy, että se oli huomattavasti alempana, se haittasi virkistyskäyttöä. Ja jopa heinäkuulla, elokuulla vielä oli vedenpinta ehkä noin 60 senttiä alempi kuin normaalisti. Ja siitä nousi se ärtymys, että eihän tätä voi näin jatkaa, että tälle täytyy tehdä jotakin. No ollaanko liikkeessä nyt tyytyväisiä, mihin tämä on johtanut? Ollaan sillä tavalla, että on kiinnitetty huomiota siihen, että yhtiö on lupautunut näihin alarajan nostoihin suositusmuodossa, mutta ei pysyvästi tietenkään. Eli me vaatimus oli metri, nyt on päästy sinne 80 ja 60 senttimetristä alaraja on vähän korkeammalla, ettei näitä yllätyskeväitä tulisi niin useasti kuin aikaisemmin on tullut. Näitä kevätkuoppia ei enää tehdä niin syvälle, paitsi semmoisessa poikkeustilanteessa, jos on suuret lumen vesiarvot ja suuret tulvat uhkaa, niin silloin ely-keskuksen opastuksella sitten voidaan poikkeusvuosina laskea lähelle alarajaakin. Mutta periaate jatkossa on se, että vettä jätetään niin paljon järviin keväällä, että päästään hyville virkistyskäyttökorkeuksille jo alkukesästä. Eli te otatte nämä suositukset käyttöön, vaikka ne ovat vain suosituksia? Ilman muuta. Mitä uutta tässä Suolijärven selvityksessä nyt tuli? No tässähän selvitettiin vähän laajemmin näitä ympäristöasioita, eli pohjaeläimiä ja vesikasveja ja tietysti tärkeimpänä niitä vesistöjen käyttäjien näkemyksiä tästä nykysäännöstelystä. Meillähän tuolla alueella on tämä ympäristöhallinnon havaintoverkko aika harva, että saatiin nyt näiltä järvialueilta ja jokisuilta aiempaa laajemmin vedenlaatutietoja. Ja sitten tosiaan niitä pohjaeläinnäytteitä otettiin aiempaa useammalta pisteeltä, että saatiin kyllä tosi kattavasti nyt pohjatiedoksi tähän aineistoon. Mitä tietoa saatiin kalastosta? Kalastosta ei varsinaisesti tässä selvitetty mitään uutta, että ollaan hyödynnetty näitä säännöstelijän velvoitetarkkailuraportteja ja sitten aiemmin tehtyjä koekalastustuloksia. No missä kunnossa Suolijärvi on? Vedenlaadussahan ei minun käsittääkseni hirveän hälyttävää näissä meidän mittauksissa selvinnyt, mutta se pohjaeläinten tila tietysti näytti aika heikolta, mikä on aika tyypillistä tietysti säännöstelyille järville, jossa veden korkeus kevään aikana laskee. Et se on se yksi, mihin olisi hyvä saada nyt parannusta tässä säännöstelysuositusten myötä. No miten sitä parannetaan? No sitä on ajateltu nyt parannettavan sillä lailla, että noita kevään alimpia vedenkorkeuksia nostetaan, jolloin se jäätyvä vyöhyke vähenee ja pohjaeläinten elinolosuhteet, samoin myös vesikasvillisuuden olosuhteet siellä paranee ja sitä kautta se vaikuttaa myös sitten kalojen ravintotilanteeseen ja myös näiden syyskutusten kalojen kudun onnistumiseen, että se toivottavasti tulisi näkymään sitten myös siellä kalastossa loppujen lopuksi. Miten tätä varsin laajaa selvitystyötä nyt voidaan hyödyntää? Mikä sen hyöty on? No, tätä voidaan nyt hyödyntää esimerkiksi tuossa vesienhoidon suunnittelussa, jossa on uusi
uusi suunnittelukausi alkamassa, että siinä voidaan hyödyntää ja toki säännöstelijä voi hyödyntää selvityksen aikana tehtyjä mittaustuloksia ja ilmastonmuutostakinhan tässä arvioitiin, että se on ehkä semmoinen pidemmän ajan varautumisen näkökulma, että säännöstelijä voi sitten tarkastella sitä omaa säännöstelyä, että miten se ottaa nämä ilmastonmuutosasiat esimerkiksi huomioon. Tässä on nyt tarkoitus perustaa seurantaryhmä, niin kuin meillä monella muullakin vesistöllä on, ja se on Posion kunnan vastuulle ajateltu, ja siihen on tarkoitus koota näitä vesistöjen käyttäjien edustajia, tietysti säännöstelijä ja Lapin ELY-keskus siinä mukana, että se seurantaryhmä sitten seuraa näitä suositusten toteutumista ja tarvittaessa sitten pohtii, onko niitä tarvetta jatkossa muuttaa. Koko Eurooppaa ravistellut energiakriisi talvella 2022-2023 paransi vesivoiman mainetta monen silmissä. Huomattiin, että säästä riippumatonta säätövoimaa tarvitaan erityisesti poikkeusoloissa. Tosin sääolot ja ilmastonmuutos vaikuttavat tulevaisuudessa vesivoimankin määrään. Monesti sanotaan, että Jumiskokin se on noin 30 megaa vähän vajaa laitos. Eihän se niin kuin suuri laitos isossa mittakaavassa ole, mutta se on erittäin säätökykyinen voimalaitos ja jotkut puhuvat, että voidaan korvata tuulivoimalla tämä laitos. Ehkä energian näkökulmasta voidaankin korvata vuositasolla, mutta tämä on erinomainen säätölaitos. Sanoisin, että tämä ei suinkaan ole pieni eikä mitätön laitos. Että kaikki vesivoima, mitä meillä nykyään on, niin on tärkeää sen säätövoiman ja tämän vihreän siirtymän kannalta, että voidaan rakentaa tuulivoimaa enemmän, jos meillä on tätä säätövoimaa. Suolijärvihän ajaa omaa asiaansa ja minusta se voisi ottaa tämä ainakin tärkeimmäksi, tämä Jumiskojoen vesivarannon saattaminen jonkinnäköiseen kuntoon, missä sitten kalatkin viihtyisi. Se olisi minusta ensimmäinen teko. Se, että tämä suljetaan kokonaan niin en näe sitä mahdollisena tänä päivänä. Ei nämä järvet ole pilalla. Kyllä niin paikallisilta ja mökkiläisiltäkin tulee pääasiassa hyvää palautetta. Että hyvin vähän tulee tämmöistä kritiikkiä tai vaatimuksia, että nämä pitäisi säännöstely lopettaa ja voimalaitos purkaa. Että en ole kyllä juurikaan sellaista kuullut. Kyllä Jumiskolle on tulevaisuutta. Se on nyt 21 vuonna peruskorjattu laitos ja sillä on vielä 10 vuosia elinikää. Jumisko ei osoita mitään vastuullisuutta. Päinvastoin. Se on karmea esimerkki, miten voidaan tuhota järvi niillä vanhoilla sopimuksilla. Jumiskon voimalaitoksen tunnelin viimeinen aukko, eli hyökyaukko. Tämän hyökyaukon jälkeen on välpät tuossa ja välpistään lähtee koneasemalle putouskuilu. Onko Suolijärvellä opittu elämään säännöstelyn kanssa? Kyllä säännöstelyn kanssa eletään. Tulee sitä pikkusta tietenkin sanomista aina siinä vaiheessa, kun järven pinta on riittävästi noussut. Ja kyllä sen kanssa pärjätään ja ei sillä mitään isompia vahinkoja. Ne, jotka on rannat suojattu aikanaan, niin ne on pitänyt sen suojauksensa. Kyllähän se on pakko ollut oppia elämään. Että silloin oli vaikeaa, silloin kun ne rupesi sitä voimalaista ensimmäiset vuodet pyörittämään, niin tuolla sopeutua siihen. Mutta nyt on ollut pakko sopeutua jo. En minä tiedä, kai ne hyväksyy nuoremmatkin tämän, kun meidän on pitänyt hyväksyä. Oletko sinä itse oppinut elämään tämän säännöstelyn kanssa? Kyllä olen. on hyvä mattoranta tuossa ja ihan hyvin pärjää. Eikä ole pakko mennä niille heikoille jäille, että varovaiseksi on tullut. Jos koneelle tulee pikasuluku, vedelle pitää olla tämmöinen purkautumisreitti ja tästä aukosta pikasulussa vesi kaataisi noin metrin paksuisesti tänne yli. Sitä voi sitä säännöstelyä niin kuin sillä lailla lieventää, että ei lasketa niin alas sitä vettä, mitä se on. Nostettuhan sitä on kesäpinnasta vähäsen, normaalipinnasta, mutta se ei ole nyt siihen jo totuttu, niin se ei haittaa sillä lailla enää. Entäs kalasto? Miten se elää? No kalasto on siinä mielessä, että jos me pyydetään kalaa, niin meillä kalat elää hyvin, mutta tällä hetkellä esimerkiksi tuommoinen vähempiarvoisen kalan pyynti on vähentynyt ja muikkukanta on alapuolella. Se on pienentynyt jostakin syystä, mutta toivottavasti elepyy sitten oma oikean kokoonsa. Kala on kyllä paljon järvessä, että sitä pitäisi vaan enempi pyytää. No siitä on kuollut muutamia kalalajeja, kuten järviharri on kadonnut meillä kokonaan. Sitten on
kadonnut se talvikutusiika. Nämähän on niin kuin menetetty kokonaan, niitä ei koskaan tulla saamaan takaisin. Mikä on vesivoiman tulevaisuus? No kyllähän vesivoiman tulevaisuus omasta mielestä näyttää hyvältä ja vesivoimaa tullaan kyllä tarvitsemaan jatkossakin. Että kyllä tällä hetkellä on paras teknologia nimenomaan tämmöisen säätövoiman tuottamiseen. Pitääkö meidän rakentaa siis lisää vesivoimaa? No kyllä, olen sitä mieltä, että vesivoiman lisärakentaminen olisi hyväksi, koska tämä säästä riippuvan tuotannon osuus tulee kasvamaan entistä enemmän. Varmaan tulevaisuudessa pumppuvoimalaitoksia tehdään, koska säätövoimaa tarvitaan, tuulivoimaa rakennetaan lisää, mutta tämmöinen yleinen ymmärrys on nyt lisääntynyt, että mihin sitä vesivoimaa tarvitaan ja miksi nämä on tärkeää, myös nämä vanhat voimalaitokset. Millä se maine pidetään hyvänä? No maine pidetään hyvänä sillä, että me huomioimme tämän luonnon ja kyllä me ollaan strategiaa nyt nostettu ihan korkeimmalle tämä vastuullisuus ja sitä myöten vaelluskalavesivoimassa on tämän vastuullisuuden A ja O ja meillä on hankkeita vaelluskalan palauttamista varten toteutettu jo ja suunnitelmissa. Vesivoimaa kun tarvittiin, meidän rantamme uhrattiin. Monet kadonneet niemet ja saaret on kai, uutta laajuutta lisää kun järvemme sai. Veden vaihtelu kalat pois vei, sitä ennalta arvattu ei. Korvaukset Suolijärven säännöstelyn aiheuttamasta kalastuksen vaikeutumisesta olivat pitkään kiistanalaisia. Vuoden 1951 kauppakirjassa kalakannoista oli yksi lause, jonka mukaan voimayhtiön piti korvata vahinko asiantuntija-arvion mukaan. Voimayhtiön mielestä säännöstelyn alarajojen muutoksilla ei ollut vaikutusta kalakantoihin. Moni viranomainen huomautti, että joka kerta olisi pitänyt tehdä uusi arvio vaikutuksista. Kumpikin osapuoli marssitti todistajiksi omat asiantuntijat. Lopullisesti voimayhtiön kalanhoitovelvoite vahvistettiin korkeimman hallinto-oikeuden päätöksellä kesällä 1979. Korvaukset kalakannan vähenemisestä, veden hankinnan vaikeutumisesta, rantavyörymistä ja kalastusammatin vaikeutumisesta vahvistettiin vesiylioikeudessa 1984. Korvaukset piti maksaa taannehtivasti vuodesta 60 alkaen. Nykyinen kalanhoitovelvoite perustuu pääosin kalojen istutuksiin ja hoitokalastukseen. Siijat, mitä meille tulee tänne, niin nehän on tässä ihan lähellä paloperällä. Siinä on semmoinen kuin tontinlampi, olavimännikön kasvattamia kaloja. Ainoastaan tulee nämä pohjasiijat, mitä tulee tänne Ylä-Suolijärven puolelle ja sitten pieni erä tuonne Nolimojärveen tällä hetkellä. Millä tavalla se pohjasiika ja planktonsiika eroaa kasvatuksen kannalta? No kasvatuksen kannalta ei varmaan eroa millään tavalla, mutta nehän on taas erityyppisiä siikoja. Että planktonsiika on tuommoinen nimensä mukaisesti käyttää planktonia ravinnoksi tuolla vesistöissä ja pohjasiika on sitten taas harvahampainen, joka syö enempi pohjaeläimiä ja hyönteisiä. Suolijärvellä paistaa aina aurinko, jos ei saja räntää. No entäs muut kalat, taimenet? No taimenet tulee sitten meidän sopimusviljelystä napapiirin kalasta Vian-laitokselta. Se on tuossa pikkusen Rovaniemen yläpuolella. Sieltä ne tullut. No joskus on tullut Savosta asti. Onhan niitä tuotu sieltäkin asti aikoinaan. Ja välillä on tuotu jopa sieltä silloin, kun on ollut vähän ongelmia saada kalaa. Perusvelvoitehan on 2-vuotiaasta vähintään 18 senttistä taimenta. Ja sitä on nyt käytetty tässä ja taas vaihteeksi kokeiltu täällä Suolijärvillä. Ja se oli Juutuan kantaa, mitä tänne koitettiin kotiuttaa. Ja se nyt on kalastajien palautteen mukaan antanut huonoa tulosta ja sitten on palattu taas tähän isompaan järvitaimeneen, mikä on 3-4 kesästä ja se on semmoista yli 0,5 kilon kallaa.
kirjolohet tuli kalankasvatus Vääräniemeltä sitten tuosta Hossasta. Kuinka pitkä tauko oli? Se oli varmaan olisikohan se ollut 50 vuotta lähelle, kun tätä ennen on veitty nuottaa. Miksi singahti niin pitkäksi tuo tauko? Sitä oli muuta hommaa ja ei ollut niin innokasta kalastajaa, joka olisi elvyttänyt sitä. Ja se tuo Arto sitten innostui kalastuksesta. No, tyydyttääkö saalis? Saalis oli kyllä ihan kohtalaisen hyvä ja se tyydyttää erityisesti, että muikku oli hyvän kokosta. Että nyt on ollut monta vuotta, niin muikku on ollut pientä, niin käsittelykin on paljon mukavampaa ja nopeampaa kuin iso muikku. Mikä sinun arviosi tai analyysi on, että miksi se oli vuosikaudet niin pientä? No se on vaikea kyllä sanoa, että sehän on tuo muikku ja muikun kasvu ja koko, sehän on mysteeri, että onko sitä kukaan vielä selvittänyt, että mistä se aina johtuu, ne katovuodet ja sitten tämmöiset valtavat ikäluokat. Siinähän on luonnonolosuhteet ja mitä kaikkea siinä voi ollakaan sitten. Montako sampolista Keivo haluaa? No minkälaisia muistikuvia sulla on siitä 60-luvun nuotanvedosta? Sä olit silloin nuori mies. No se silloin kun se oli pieni nuotta ja täällä rannoilla veiltiin ja sitä tuli koppa 2 enemmän. Se oli semmoinen 4-50 kiloa. Se oli hyvin saatu. Että semmoista sitä tuli. Ja... Kuinka usein kesäaikaa vedettiin? No sitähän vedettiin aika paljon, kun iso porukka oli omaan tarpeeseen ja naapureillekin. Mutta... Ja 50-luvullahan se oli sitten, että nehän silloin suolasi sen ja möi pyttyissä noille kauppiaille. Sitä semmoisella isolla nuotalla aikoinaan kokeili ja se oli niin töisevä ja kun itse on kaverit ja muut alkaa olla iäkkäitä, niin se on mukava tämmöisellä pikkunuotalla käydä sitten kevyesti vetämässä aina syöntikalat ja soppakalat tarpeen tullut. No mitä muuta sieltä kannattaa nyt kalastaa Suolijärvestä? Suolijärvessähän on nyt isoa ahventa. Muikkukanta on hyvä, niin ahven kasvaa ja punalihastahan on viimeisimpien tietojen mukaan niin varsinkin tuolta syvemmistä vesistä tullut ihan asialle asti. Että täällä matalimmissa sitä vähempi on, mutta syvemmistä vesistä on talviverkottajatkin pysyneet kyllä ihan läpi talven kalassa tietojen mukaan. Eivätkö istutukset paikkaa? Kyllä ne paikkaa jonkun verran, mutta ei täydellisesti. Te istuttaa ne lohta, mutta ne nousee muualle sitten jokia pitkin, kun niitä ei näytä. Ja samoin harria, mitä pannaan, niin ei ne pysy tuossa isossa järvessä. Et se harmittaa? No tietenkin vähän menevät muualle. Mistä ne ongelmat saada kalaa tulevat? Mikä on syy? No yleensä se on nykypäivinä vesihome, mikä riivaa noita viljeltyjä kaloja tuolla laitoksissa. Ja se aiheuttaa sen, että sitten niitä saadaan välillä Savosta ja välillä saadaan sitten tuolta napapiirin kalastakin. Että niitä ei aina saada silloin tehtyä niitä istutuksia, kun on suunniteltu, niitä joudutaan siirtämään monesti ja sitten saattaa tulla välillä vähän vajetta istutuksiin ja sitten niitä paikkaillaan seuraavina vuosina aina. Meillähän paljon ajetaan isoilla kalustolla, tuommoisella kuorma-autolla ja isoissa säiliöissä tuon kalaa, niin se rajoittaa sitä istutuspaikkojen määrää. Mutta sitten on tämmöisellä pienemmällä kalustollakin istutellaan ja silloin ollaan vähän joustavampia ja pystytään menemään useampaan paikkaan. Ja kyllä osakaskunnilta aina tulee toiveita, että istutetaan jonnekin muuallekin välillä. Paljonko sinulle tulee syksyssä kilometriä näiden kalanpoikasten kanssa? No mä nyt ajan suurin piirtein puoli Suomea, niin se on semmoinen vajaa 30 000 kilometriä. Meidän velvoitealuehan alkaa Iijoilta ja se koskee näitä säännöstelyjärviä, Irniä, Kostoa, Suolijärviä ja sitten meillä on myöskin nuo Kemijoen velvoitteet, jotka sitten yltää ihan tuonne Hettaan asti. Kalojen matkat yleensä niin ei kovin pitkiä ole, että ne Savosta tulevat kalat on oikeastaan pisimmältään tai kauimmat mitkä tulee ja niillä nyt tulee se 500 kilometriä tänne istutuspaikalle. Sä oot tätä pitkään jo tehnyt, niin sä tunnet nämä järvien rannat ja laskupaikat aika tarkkaan. Osaatko arvioida sitä, että kuinka moneen paikkaan sä lasket tai voimalohi laskee per syksy, per vuosi kaloja? No voimalohella on noin 300 istutuspaikkaa. Eli kyllähän nämä velvoitekalat jaetaan osakaskuntien vesialueille ja näitä istutuspaikkoja on tosiaan aika paljon meillä. Tunnet rannat? No aika monen rannan tunne.
tavoitteena on se, että täällä olisi osakaskunnille sitä kalastettavaa ja ihmisille olisi mahdollisuus virkistäytyä näillä vesistöjen äärellä ja saataisiin semmoinen oikea hyöty näistä istutuksista, niin se on minusta oleellisen tärkeää. Tuleeko sinulle hyvää vai huonoa palautetta kalastajilta? No kyllä yleensä tulee aika hyvää palautetta kuitenkin. Kyllä kalastajat on suhteellisen tyytyväisiä näihin velvoiteistutuksiin ollut. Sinä tulet tänne talvisin, sinä tulet tänne kesäisin, sille maalle, jonka isältä iäksi sai, jonka äiti lapselleen luovutti kai, sitä multaa kun juurilleen saa, mitä toivoisi sen parempaa. Moni vieras on ihastunut, näihin rantoihin rakastunut. Siksi kaistaaleen maata on ostanut hän, jolle rakensi mökkinsä niin lämpimän. Muuta paikkaa ei viittyisempää, tänne lomilleen aina kiirehtää.